Vastaus ei välttämättä löydykään pelkästään siitä, mitä lautasella on tai kuinka paljon kaloreita siinä on, vaan se voi olla paljon syvemmällä, siis meidän geeneissä. Aivan niin. Ja ei pelkästään geeneissä itsessään, vaan myös siinä, miten meidän elintavat ja erityisesti se ruokavalio ikään kuin säätää niiden geenien toimintaa. Just. Eli geenit antaa ne raamit, mutta ympäristö ja ruoka voi vaikuttaa siihen, mitkä geenit on päällä ja mitkä pois päältä. Juurikin näin, tavallaan. Se on se vuorovaikutus, joka selittää paljon tätä meidän yksilöllisyyttä ruokavalion suhteen. Okei, no tänään me pureudutaan juuri tähän. Eli miten sun oma, ihan uniikki perimä ja se, mitä sä syöt, kohtaavat. Ja mitä se sitten tarkoittaa sun terveydelle, aivoista aina aineenvaihduntaan asti. Kyllä, käydään läpi muutamia tosi mielenkiintoisia tutkimustuloksia näistä lähteistä. Mennään siis suoraan asiaan. Aloitetaan vaikka aivoista ja muistista. APOE-geeni on varmaan aika monelle tuttu ainakin nimeltä. Joo, se on yhdistetty Alzheimerin taudin riskiin. Niin, ja erityisesti se yksi muoto, se epsilon-4-alleeli, liittyy kohonneeseen riskiin, että muisti alkaa heikentää iän myötä. Mitä nämä lähteet sanoo? Voiko ruokavaliolla tehdä jotain tämän riskin pienentämiseksi, jos sattuu kantamaan just tätä epsilon-4-muotoa? No, kun näitä lähteitä katsoo kokonaisuutena, niin kyllä sieltä aika selviä viitteitä tulee. Yksi vahva linja näyttää olevan, että Välimeren ruokavalio on hyödyllinen. Okei. Ja mielenkiintoista on se, että se näytti tukevan kognitiota, siis sitä ajattelekykyä ja muistia, riippumatta siitä, oliko henkilöllä se epsilon-4-riskialleli vai ei. Eli se toimii laajasti. Hyvä juttu kaikille aivoille. Juuri niin. Se näyttää olevan semmoinen yleispätevä hyvä juttu. Ja sitten toinen, mikä nousi esiin aika johdonmukaisesti, oli kalansyönti. Kalaa, joo. Useissa seurantatutkimuksissa ne, jotka söi enemmän kalaa, niillä kognitio säilyi parempana pidempään. Selvä. No tämä on linjassa ihan yleisten suositusten kanssa. Mutta entäs sitten nämä paljon puhutut omega-3-rasvahappolisät? Niitähän markkinoidaan paljon aivoille. Onko niistä sitten erityistä hyötyä just näille epsilon-4-kantajille? No tässä kohtaa se kuva meneekin vähän monimutkaisemmaksi. Kun katsottiin näitä laadukkaimpia tutkimuksia, siis niitä satunnaistettuja ja kontrolloituja, niin tulokset oli aika ristiriitaisia. Ahaa. Just nimenomaan epsilon-kantajien kohdalla. Joissain tutkimuksissa he näytti hyötyvän, mutta sitten toisissa taas ei löytynyt mitään eroa, tai hyöty nähtiin jopa vain niillä, joilla ei ollut tätä riskimuotoa. Eli pelkkä pilleri ei välttämättä ratkaisekaan kaikkia tälle ryhmälle. Mistä tämä voisi johtua? Yksi mahdollinen selitys voisi olla se, että näille epsilon-4-kantajilla saattaa olla jotain haasteita siinä, miten ne omega-3, kuten se DHA, kulkeutuu aivoihin, tai miten aivot pystyy niitä hyödyntämään. Okei. On ehdotettu, että ehkä he tarvitsisivat suurempia annoksia tai pidemmän käyttöaikaan. Mutta tämä vaatii kyllä ehdottomasti lisää tutkimusta. Eli ihan selkeitä suosituksia omega-3-lisistä just epsilon-4-kantajille ei voi vielä antaa kognition tueksi näiden lähteiden perusteella. Selvä. Ja samoin noista ketogeenisistä valmisteista, kuten MCT-öljystä, ei myöskään löytynyt näistä lähteistä vahvaa näyttöä hyödyistä E4-kantajille. Yhdessä tutkimuksessa hyöty nähtiin jopa vain ei-kantajilla. Aha. Toki siis kokonainen ketogeeninen ruokavalio voi olla ihan eri asia, mutta se on eri juttu kuin yksittäiset valmisteet. Ja sama juttu oikeastaan yksittäisten antioksidanttivitamiinien, kuten C ja E tai ginkgo biloban kohdalla näyttö hyödyistä jäi aika heikoksi tai olemattomaksi parhaimmissa tutkimuksissa just E4-kantajilla. Ja tyydyttyneen rasvansaannin yhteys kognitioon ei myöskään ollut ihan selvä suhteessa tähän APOE-genotyyppiin näissä tutkimuksissa. Okei, eli kuulostaa siltä, että Välimeren malli ja kala on hyviä lähtökohtia kaikille, mutta sitten yksityiskohdissa, kuten lisäravinteissa, ne geeni voi aikaa vaikuttaa siihen tehoon. Mennäänpä sitten painonhallintaan. FTO-geeni. Siitähän puhutaan usein lihavuusgeeninä. Kyllä. Mutta sun lähteessä oli aika yllättävä tulos liittyen tähän geeniin ja,
laihduttamiseen. Joo, ja tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen esimerkki siitä, että geenit ei todellakaan ole mikään kiveen hakattu kohtalo. Siellä oli siis analysoitu useita tutkimuksia, yhteensä melkein 8000 ihmistä. Aika iso aineisto. On. Ja siinä katsottiin tämän FTO-geenin yleisimmän riskimuodon, eli sen AA-genotyypin vaikutusta laihdutustuloksiin verrattuna siihen suojaavampaan TT-genotyyppiin. Ja se tulos oli just se yllätys. Ne henkilöt, joilla oli tämä lihavuudelle altistava AA-genotyyppi, laihtuivat erilaisten elintapainterventioiden, kuten just ruokavalio- ja liikuntamuutosten aikana keskimäärin enemmän kuin ne TT-genotyypin kantajat. Hetkinen, riskigeeni auttakin laihtumaan enemmän. Miten ihmeessä, eikä sen just pitäisi vaikeuttaa laihtumista? No niinhän sitä yleensä ajatellaan, mutta näiden tutkimusten valossa se näyttäisi menevän juuri näin päin, ainakin näissä interventioissa. Se ero oli keskimäärin noin 0,5 kiloa näiden AA-tyyppien hyväksi. 0,5 kiloa, okei. Ja mikä tärkeintä, tämä ero pysyy silloinkin, kun tulokset vakioitiin, eli otettiin huomioon se lähtöpaino. Eli se ei selity pelkästään sillä, että riskigeenin kantajat oli usein lähtötilanteessa painavampia. Vau. No tämä kyllä romuttaa aika vahvasti sen yleisen uskomuksen, että jos on lihavuusgeeni, niin painon pudotus on jotenkin tuomittu epäonnistumaan. Mitä tämä käytännössä voisi tarkoittaa? No se tarkoittaa just sitä, että niille elintavoilla on ihan valtava merkitys, oli se geneettinen alttius mikä tahansa. Ja tämä tulos itse asiassa viittaa siihen, että nämä FTO-riskigeenin kantajat saattaa jopa vastata niihin elintapamuutoksiin, paremmin, ainakin lyhyellä aikavälillä. Paremmin, okei. Tarkkaa syytä tähän ei tiedetä, mutta tämä on tosi tärkeä viesti. Geenit ei määrästä lopputulosta, vaan ne voi vaikuttaa siihen, miten me reagoidaan muutoksiin. Toki täytyy muistaa, että pitkän aikavälin painonhallinnasta ja mahdollisesta painon takaisin noususta tarvitaan kyllä lisää tutkimusta FTO-geenin osalta. Todella kiehtovaa. Geenit ei siis ole mikään vankila. No mutta, entäs muut sairaudet? Sä olit katsonut myös ei-alkoholiperäistä rasvan maksatautia, eli NAFLDtä, ja PNPLA3-nimistä geeniä. Miten ne liittyy toisiinsa? Ja ruokaan? Joo, tässä PNPLA3-geenistä tunnetaan tietty muoto, G-alleeli, joka lisää aika selvästi riskiä sille, että maksaan kertyy rasvaa ja voi kehittyä vaikeampi rasvamaksataanti. Selvä. Ja lähteissä oli mielenkiintoinen tutkimus, joka yhdisti tietoja Israelista ja Brasiliasta. Siinä huomattiin, että niille henkilöille, joilla oli tämä PNPLA3 riskimuoto ja jotka söi runsaasti punaista jotain prosessoitua lihaa, niillä oli yli 3-kertainen todennäköisyys saada rasvamaksa verrattuna niihin, joilla ei ollut riskigeeniä ja jotka söi vähän lihaa. Eli tosi selkeä geenin ja ruokavalion yhteisvaikutus. Juuri näin. Ja tämä yhteys myös pysyi merkitsevänä, vaikka analyysissä otettiin huomioon monia muita tekijöitä, kuten ikäpainoindeksi ja se muu ruokavalio. Okei. Ja erityisen vahva se yhteys oli nimenomaan prosessoidun lihan ja tämän riskigeenin yhdistelmällä. Se lisäsi todennäköisyyttä jo vaikeammalle rasvamaksalle. Tämä on kyllä tosi konkreettinen esimerkki siitä, miten se oman perimän tunteminen voisi auttaa kohdentamaan niitä ruokavaliomuutoksia. Eli jos tietäisi kantavansa tätä PNPLA3-riskivarianttia, niin prosessoidun lihan vähentäminen voisi olla erityisen tärkeää maksan kannalta. Just näin. Entäs sitten tyypin 2 diabetes ja TCF7L2-geeni? Se taitaa olla yksi niistä tunnetummista diabetesriskiin vaikuttavista geeneistä. Kyllä. TCF7L2 on väestötasolla se vahvin tunnettu tyypin 2 diabeteksen riskigeeni. Ja tietyt yleiset variantit tässä geenissä, erityisesti yksi T-alleelina tunnettu muoto, nostaa sitä sairastumisriskiä merkittävästi, myös meillä Suomessa. Okei. Ja miten se vaikuttaa? Liittyykö se insuliiniherkkyyteen vai mihin? No, se mekanismi näyttää liittyvän ensisijaisesti siihen haiman kykyyn erittää insuliinia. Eli ongelma on tavallaan siinä tuotannossa, ei siinä, miten solut reagoi siihen insuliiniin. Juuri näin pääasiassa. Tutkimuksissa, joissa käytettiin tarkkoja menetelmiä, kuten sitä suonen sisäistä sokerirasituskoetta, huomattiin, että tämän riskialleelin kantajilla se insuliinin erityys ja erityisesti sen nopea ensimmäinen vaihe oli heikentynyt. Selvä.
Mutta sitten taas yhteyttä siihen varsinaiseen insuliiniherkkyyteen, kun sitä mitattiin sillä CLAMP-tekniikalla, ei löytynyt yhtä selvästi. Mutta mikä oli se todella kiinnostava juttu siinä suomalaisessa diabeteksen ehkäisytutkimuksessa, siinä DPS:ssä, tämän TCF7L2-geenin suhteen? Sehän liittyy just niihin elintapamuutoksiin. Kyllä, ja tämä on jälleen kerran todella rohkaiseva tulos. Siinä DPS-tutkimuksessahan henkilöt, joilla oli heikentynyt sokerinsieto, siis esidiabetes, jaettiin 2 ryhmään, toinen sai tehostettua elintapaohjausta. Joo, ruokavalio ja liikunta. Ja toinen toimi kontrolliryhmänä ja sai vain sitä tavanomaista neuvontaa. No, kun sitten tutkittiin tämän TCF7L2-geenin vaikutusta, niin huomattiin, että siellä kontrolliryhmässä niillä riskigenotyypin eli TT-tyypin kantajilla oli melkein 3-kertainen riski sairastua diabetekseen seurannan aikana verrattuna niihin matalamman riskin GG-tyyppeihin. 3-kertainen? Okei. Mutta entäs siinä elintaparyhmässä? No siinäpä se juju onkin. Siinä ryhmässä, joka teki niitä aktiivisia elintapamuutoksia, tätä geneettisen riskin aiheuttamaa eroa ei enää näkynyt tilastollisesti. Uskomattomaa. Eli ne terveelliset elintavat tavallaan kumosivat sen kaikista merkittävimmänkin diabetesriskigeenin vaikutuksen. No siltä se vahvasti näyttää tämän tutkimuksen perusteella. Se korostaa ihan valtavasti sitä, miten iso merkitys ruokavaliolla ja liikunnalla on diabeteksen ehkäisyssä silloinkin, kun se perimä altistaa sille sairaudelle. Todella tärkeä viesti. Geenit ei ole vääjäämätön tuomio. Ei todellakaan. Käydään vielä läpi yksi esimerkki näistä geenien ja ruokavalion kohtaamisesta. Se liittyy rasvoihin ja FADS1-geeniin. Kerro vähän tästä, miten tämä geeni vaikuttaa siihen, miten meidän keho käsittelee erilaisia rasvahappoja. Joo, FADS1-geeni on tärkeä, koska se ohjaa sellaisen ensyymin, delta-5-desaturaasin tuotantoa. Ja tämä ensyymi on välttämätön siinä prosessissa, kun kasviperäisiä omega-2 ja omega-3 rasvahappoja muunnetaan elimistössä pidemmiksi ja biologisesti aktiivisemmiksi muodoiksi. Eli esimerkiksi? No esimerkiksi se muuntaa omega-2-rasvahappoa linolihappoa LA, jota on paljon vaikka auringonkukkaöljyssä arakidonihapoksi, ARA. Ja sitten omega-3-puolella se muuntaa alfa-linoleenihappoa LA, jota on vaikka pellavan siemen tai kamelinaöljyssä eikosapentaeenihapoksi. EPA. Okei. Ja ihmisillä on erilaisia versioita tästä FADS1-geenistä. Juuri näin. Ja ne eri versiot vaikuttaa siihen, kuinka tehokkaasti tämä muuntoprosessi toimii. Toisilla se on tehokkaampaa, toisilla heikompaa. Ja teillä oli lähteissä tutkimus FADSDiet-2, jossa tätä tutkittiin antamalla eri genotyypin ihmisille erilaisia öljyjä. Mitä siinä selvisi? Kyllä, juuri tämä tutkimus. Siinä miehet jaettiin 2 ryhmään yleisimpien FADS1-genotyyppien perusteella. TT-tyypit, joilla se ensyymiaktiivisuus on tehokkaampaa, ja CC-tyypit, joilla se on heikompaa. Selvä. Sitten he noudattivat 8 viikkoa joko dieettiä, jossa oli runsaasti LA:ta sisältävää auringonkukkaöljyä, tai sitten dieettiä, jossa oli runsaasti ALA:ta sisältävää kamelinaöljyä. Ja ne tulokset oli todella kiinnostavia. Ne osoitti ihan selviä eroja näiden genotyyppien välillä. No kerro. No, kun syötin sitä runsaasti LA:ta sisältävää auringonkukkaöljyä, niin oletushan olisi ollut, että se ARA-pitoisuus veressä nousisi, mutta näin ei käynytkään kummallakaan ryhmällä. Hei vai? Ei. Ja itse asiassa niille CC-tyypeillä, joilla se muuntokyky on heikompi, se ARA-pitoisuus jopa laski. Laski. Oho. Joo. Ja tähän liittyy myös muita, ehkä vähän negatiivisia vaikutuksia. Siinä CC-ryhmässä haiman insuliinituotantoa kuvaava indeksi heikkeni ja tulehdusta mittaava herkkä CRP-arvo nousi. Nousi? Kyllä. Kun taas siinä TT-ryhmässä, jolla se muuntaminen on tehokkaampaa, se herkkä CRP laski tällä samalla auringonkukkaöljydietillä. Vau. Siis sama lähtökohtaisesti hyvä kasviöljy vaikutti tulehdukseen ja sokeriaineen vaihduntaan ihan päinvastaisesti riippuen geeneistä. Juuri näin se näyttäisi menevän tässä tutkimuksessa. Entäs se toinen öljy, se kamelinaöljy, jossa oli sitä alaa? No siinä nähtiin vähän samansuuntainen ilmiö siellä omega-3-puolella.
Se EPA-pitoisuus veressä nousi merkittävästi vain niille TT-tyyppeille, joilla se muuntokyky Aalasta EPAksi on tehokkaampi. Eli ne CC-tyypit ei saaneet sitä niin paljon irti. Ei sitten nähty merkittäviä eroja esimerkiksi sokeri- tai tulehdusarvoissa näiden genotyyppien välillä tässä tutkimuksessa. Okei. No, mutta mitä tästä kaikesta sitten opimme? Mun mielestä tämä FADS-1-esimerkki alleviivaa todella vahvasti sitä, että pelkkä hyvien rasvojen lisääminen ruokavalioon ei takaa kaikille ihan samaa lopputulosta. Aivan, juuri näin. Meidän perimä voi ihan ratkaisevasti vaikuttaa siihen, miten keho pystyy hyödyntämään vaikkapa kasviöljyjen rasvahappoja ja millaisia terveysvaikutuksia niillä sitten loppujen lopuksi on. Ja tämä on varmaan tosi relevanttia tietoa esimerkiksi vegaaneille tai muille, jotka saa vähän tai ei ollenkaan valvista EPAta ja DHAta ravinnosta. Kyllä, ehdottomasti. He luottavat just siihen kasviperäisen aalaan muuntumiseen kehossa. Ja tämä tutkimus osoittaa, että se muuntuminen voi olla osalla ihmisistä huomattavasti tehottomampaa. Nämä esimerkit on kyllä tosi valaisevia siitä, miten monimutkaisesti ne geenit ja ruoka keskustelee keskenään. Mutta sä sanoit ihan alussa, että tarina ei pääty tähän, vaan on olemassa vielä toinen taso, epigenetiikka. Mitä se tarkoittaa ja miten se liittyy tähän kokonaisuuteen? Joo, epigenetiikka on ikään kuin kerros siinä geenien päällä. Se tarkoittaa muutoksia geenien aktiivisuudessa ilman, että se itse DNA-koodi, se kirjainjärjestys, muuttuu. Okei. Voi ajatella vaikka niin, että DNA on valtava keittokirja täynnä reseptejä, eli geenejä. Niin epigenetiikka on sitten niitä kirjanmerkkejä, alleviivauksia, yliviivauksia ja reunahuomautuksia siellä kirjassa. Ahaa, eli ne vaikuttaa siihen, mitkä reseptit luetaan ja milloin. Juuri näin. Mitkä reseptit luetaan, milloin ja kuinka usein. Ja nämä merkinnät voi periytyä solun jakautuessa ja joskus jopa sukupolvelta toiselle. Ja ruokavaliolla on sitten sormensa pelissä näiden merkintöjen tekemisessä. Valtavasti. Monet ravintoaineet ja ruoan bioaktiiviset yhdisteet toimii ihan suoraan näiden epigeneettisten mekanismien säätelijöinä. Esimerkiksi folaatti ja muut B-vitaliinit on tärkeitä niin sanottujen metyyliryhmien luovuttajia. Metyyliryhmien? Joo, ne on pieniä kemiallisia ryhmiä, jotka voi kiinnittyä DNAhan. Tätä kutsutaan DNA-metylaatioksi, ja usein kun metyyliryhmä kiinnittyy geenin alkuun, se hiljentää sen geenin toiminnan. Se on vähän kuin laittaisi älä lue tätä nyt lapun sen reseptin päälle. Selvä. Ja toinen tärkeä mekanismi liittyy histoniproteiineihin. Ne on vähän kuin rullia, joiden ympärille se DNA-nauha kiertyy siellä solun tumassa. Okei. Ja tietyt ruoanyhdisteet, kuten monet kasviskunnan polyfenolit, ajattele vaikka resveratrolia viinirypäleissä tai sitä EGCT:tä vihreässä teessä, ne voi muokata näitä histoneita. Ne voi esimerkiksi lisätä tai poistaa sellaisia asetyyliryhmiä, ja tämä vaikuttaa siihen, kuinka tiukasti se DNA on pakattu. Ja sillä on merkitystä. On, koska jos se DNA on pakattu löysemmin, niin niitä geenejä on helpompi lukea, ja ne on aktiivisempia. Tiukempi pakkaus taas hiljentää niitä. Okei, eli ruoka voi ihan kirjaimellisesti lähettää viestejä meidän soluille, muuttaa sitä, miten meidän geenejä käytetään. Miksi tämä on niin tärkeää ymmärtää? No se on tärkeää monestakin syystä. Ensinnäkin epigenetiikalla on ihan valtava merkitys jo sikiön kehityksen ja varhaislapsuuden aikana. Äidin ravitsemus raskauden ja imetyksen paikana on jättää tosi pitkäkestoisia, jopa elinikäisiä epigeneettisiä jälkiä sen lapsen geeneihin. Elinikäisiä. Sairauksiin. Tiedetään esimerkiksi, että äidin aliravitsemus voi muuttaa lapsen aineenvaihduntaan vaikuttavien geenien epigeneettistä säätelyä tavalla, joka altistaa myöhemmin tyypin 2 diabetekselle. Huhhuh, kuulostaa aika painavalta vastuulta tuleville vanhemmille. Voiko aikuisiällä syödyllä ruoalla sitten enää vaikuttaa näihin epigeneettisiin merkkeihin, vai onko se peli on menetetty niissä varhaisvuosina? Ei suinkaan ole menetetty. Ja tämä on se toinen tosi tärkeä viesti. Vaikka ne varhaisvaiheen vaikutukset on voimakkaita, niin myös aikuisena tehdyillä ruokavaliovainnoilla voi ihan oikeasti muokata niitä epigeneettisiä merkkejä ja vaikuttaa geenien toimintaan. Hyvä kuulla. Joo,
Tutkimuksissa on esimerkiksi havaittu, että tietyt ruoka-aineet, kuten valkosipulin tai parsakaalin yhdisteet, siitä parsakaalista se sulfurafani voi vaikuttaa syövältä suojaaviin epigeneettisiin mekanismeihin. Ne voi esimerkiksi estää tiettyjen entsyymien, HDAC-entsyymien toimintaa, ja tämä voi auttaa pitämään tärkeitä kasvun rajoitegeenejä aktiivisina. Mielenkiintoista. Ja tähän koko kuvaan liittyy vielä erottamattomasti se meidän suolistomikrobisto. Aivan ne bakteerit. Juuri ne ei ole mitään passiivisia matkustajia siellä suolistossa, vaan ne tuottaa itse aineenvaihduntatuotteita siitä ruoasta, mitä me syödään, erityisesti kuiduista. Ja nämä bakteerien tuottamat aineet, kuten ne lyhytketjuiset rasvahapot, esimerkiksi butyraatti, Joo. ne voi imeytyä verenkiertoon ja toimia suoraan epigeneettisinä muokkaajina meidän omissa soluissamme. Eli suolistomikrobisto on tavallaan niin kuin välittäjä sen ruokavalion ja sen epigeneettisen säätelyn välillä. Juuri niin, se on yksi tosi tärkeä reitti sille vaikutukselle. Lisäksi oli eräs pieni, mutta aika mielenkiintoinen tutkimus, joka vihjasi siihen suuntaan, että kokonaisvaltainen terveellinen elämäntapa, joka sisälsi tietynlaisen ruokavalion, liikuntaa ja stressinhallintaa, voisi jopa lyhyessä ajassa, 8 viikossa, parantaa aikuisten DNA-metylaatioprofiilia, ikään kuin nuorentaen sitä biologisesti. 8 viikossa, wow. Joo, se antaa toivoa siitä, että me voidaan aktiivisesti vaikuttaa siihen meidän epigeneettisiin kelloamme. No, tämä kaikki maalaa kuvan todella monimutkaisesta, mutta samalla ihan äärimmäisen kiehtovasta järjestelmästä. On ne yksilölliset geenivariantit, sitten tämä dynaaminen epigenetiikka ja vielä päälle ne suolistomikrobien vaikutukset. Ei ihme, että ne yleiset one size fits all ravitsemusohjeet ei aina pura kaikkiin yhtä hyvin. Juuri näin. Tämä valtava yksilöllinen vaihtelu, se on se suuri haaste ja samalla se suuri mahdollisuus ravitsemustieteessä nykyään. Nämä nykyaikaiset tutkimusmenetelmät, joita kutsutaan omikoiksi. Niin, genomiikka, epigenomiikka. Juuri ne. Metabolomiikka, mikrobiomiikka ja niin edelleen. Ne tuottaa ihan valtavasti tietoa, mutta se suurin työ on siinä, miten kaikki tämä tieto yhdistetään sellaiseksi ymmärrettäväksi kokonaisuudeksi, joka kertoo, miten juuri sinun kehosi reagoi ruokaan. Mikä siis on se lopullinen päämäärä, mihin tällä kaikella tutkimuksella pyritään? No se tavoite on päästä kohti sellaista aidosti yksilöllistä ravitsemusta. Voisimme ehkä tulevaisuudessa määrittää jokaisen ihmisen ainutlaatuisen ravitsemuksellisen fenotyypin. Ravitsemuksellinen fenotyyppi. Joo, eli sen tarkkan tavan, jolla juuri hänen kehonsa vastaa eri ruoka-aineisiin ja ruokavaliokokonaisuuksiin, kun otetaan huomioon ne geenit, epigenetiikka, aineenvaihdunta ja mikrobisto. Ja sen perusteella sitten annettaisiin ohjeita. Juuri niin. Tämän profiilin perusteella voitaisiin sitten antaa täsmällisiä tieteeseen perustuvia suosituksia, jotka auttaisi ylläpitämään terveyttä ja ehkäisemään sairauksia mahdollisimman tehokkaasti juuri tällä kyseisellä henkilöllä. Ja avainasemassa tässä on ne kontrolloidut ruokintatutkimukset, joissa ihmisille annetaan tarkasti määriteltyä ruokaa ja samalla mitataan niitä vasteita näillä eri omikkatasoilla. Vain niin voidaan varmuudella selvittää niitä syy-seuraava-suhteita. Eli mikä ruoan osa aiheuttaa minkäkin muutoksen ja miten se liittyy terveyteen eri ihmisillä? Juuri näin. No niin, mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa sinulle, rakas kuuntelija? No se tarkoittaa sitä, että sun suhteesi ruokaan on todella henkilökohtainen, aina sinne solutasolle asti. Niinpä. Se perimä luo sen pohjan, mutta sun elintavat ja erityisesti se ruokavalio muokkaavat jatkuvasti sitä, miten sun geenit toimivat, just sen epigenetiikan ja suolistomikrobiston kautta. Mutta tämän monimutkaisuuden ei pidä antaa lannistaa, eikö niin? Ei todellakaan, vaan päinvastoin. Se antaa meille työkaluja ja ymmärrystä pyrkiä kohti entistä paremmin räätälöityjä ja tehokkaampia tapoja edistää terveyttä. Jo pelkkä tietoisuus näistä yhteyksistä voi auttaa tekemään arjessa vähän tietoisempia ja itselle sopivampia valintoja. Aivan. Jätämmekin sut pohtimaan tätä. Voisiko sen oman kehon ainutlaatuisten reaktioiden ja signaalien kuuntelu ja parempi ymmärtäminen olla just se avain terveempään tulevaisuuteen?